Kerro tota... Anna tulla nyt vaan! Joonas Nordman. Mä oon siis oikeesti... mä oon seurannut sun uraa ja sä oot siis ihan älyttömän... Vappuja. Sä olet ihan mahdottoman hieno näyttelijä ja tää on musta niinku mahtava... Ihan pelle. Mahtava nähdä ja mikä... No anna tulla nyt! Ois kiva kuulla, että mikä se on ollut sulle se semmonen oikein niinku... Uran kohokohta. Mun uran kohokohta? Kohokohta? Niin. Ja millä oikeudella sä kysyt tota, hä? Mikä sun uran kohokohta on, Joonas Nordman? Jallis Harkimo imitoi.